Suomessa ensimmäinen varmistettu koronavirustapaus, mahdollisesti 15 altistunutta. Ja se koronavirus jatkaa vain leviämistään. Siis se on aika pelottava juttu. Siis minähän tein tästä jo videon vähän aikaa sitten. Ajattelin, että okei, ehkä se Suomessa ei leviäisi, mutta näyttävästi tänne Suomen kamaralle tuleekin. Siis katsomme nyt Iltalehdestä tietoa ja katsomme myös tietenkin ulkomaalaista tietoa, koska en tiedä oletko itse huomannut, mutta Suomessa vähän hyssytellään näistä asioista. Ja on sehän hyvä toisaalta, ettei paniikki aleta lietsomaan, mutta kuitenkin siis tauti on vakava. Ja siis kuitenkin loppujen lopuksi aiomme katsoa siis mitä tästä oikeasti on tietoa, että onko asiat näin huolestuttavia kuin ne on. Ja siis mä aiomme selvittää sen nyt tässä ja tänään, siis katsotaan eteenpäin. Lapin keskussairaalassa hoidetulla potilaalla on koronavirus. Kiinan Wuhanissa kotoisin olevalla 32-vuotiaalla kiinalaisella naisella on todettu koronavirus Suomessa. Hän on tällä hetkellä eristyksissä Lapin keskussairaalassa. Ai että, sieltä taas Wuhanista tuli yksi. Se on jännä, niillä on se uusi vuosi, se pippalot, mitkä nyt niillä on sillä kiinalaisilla, niin ne vaan sitten tuli muutama Suomeen Lappiin tietenkin viettää sitä ihme lommaansa, niin sieltä löytyi yksi tällainen taudin saana. THL:n mukaan potilas pysyy eristyksissä ainakin oireiden keston ajan. Ennen eristyksen purkamista potilaan täytyy antaa 2 puhdasta testitulosta. Okei, se on hyvä. Nämä on selkeästi ottanut tällaisen kunnon siis menetelmän, että nämä ei ihan vaan päästä tätä leviämään. Se on hyvä, mutta onko tauti levinnyt sieltä pidemmälle? Nuorehko turisti hakeutui päivystykseen Ivalossa, mistä hänet siirrettiin Lapin keskussairaalaan. Kyseessä on ensimmäinen varmistettu tapaus Suomessa. Oireilu alkoi sunnuntaina Saariselällä. Oho, oho. Oli odotettavissa, että matkailijoiden mukanaan tuomia tautitapauksia voi tulla ilmi Suomessa. Taudin leviämisen riski Suomessa on edelleen hyvin pieni, joten ei kannata huolestua. Taas tätä, niin kuin, että ei nyt hirveästi huolestua, kaikki hyvin, kaikki hyvin. Siis loppujen lopuksi, sitä mikä me tieto meillä tällä hetkellä on. Siis koronaviruksesta on se, että se ei ole tappanut Kiinan ulkopuolella vielä ketään. Siis Kiinassahan on tarttunut näiden virallisten lukujen mukaan, jotka voi olla paljon korkeampia, koska sieltähän on tullut kaikkea videoita tavallisten ihmisten kännykkäkuvalla, jossa näkyy, että ihmiset kaatuu kadulle. Mutta siis homman nimi on tämä. Virallisten tulosten mukaan, niin siellä on kuollut vain 130 ihmistä. Ja siis tarttuneitahan on jotain niin kuin 6000 ja ynnä muuta. Ja sitten tietenkin monet ulkomaalaiset, jotka on tarttunut, niin ne ei välttämättä ole kuollut siihen. Voi olla, että monet näiden kuollonuhrien määrän niin kuin korkeus Kiinassa johtuu hyvin paljon siitä, että niillä ei ole perushygieniaa näissä peruskaupungeissakaan. Kiinan kulttuuri ja Kiinan siis se koko kaupunkijuttu, eihän se ole yhtään Suomeen verrattavaa, ai että kuule. Lapin sairaanhoitopiiri ja paikalliset terveydenhuollon viranomaiset jatkavat tilanteen hoitamista yhdessä THL:n kanssa. Tartunnalle mahdollisesti altistuneita on noin 15. Sairaanhoitopiiri seuraa altistuneiden terveydentilaa 14 vuorokauden ajan. Selvä, eli selkeästi tässä on hoitotoimenpiteitä otettu kunnolla huomioon. Hyvä. Koska niitä ei saa levitä tänne. Siis katsoin yhtä viestiketjua tuolla helsinkiläisten piirissä, ja siellä näkyy, että ihmiset oli jo Helsingissäkin ottanut maskeja esimerkiksi vaikka julkisen liikenteeseen ja hamstrannut ruokaa ja ties mitä. Ja siis en kyllä yhtään ihmettele. On siis kattonut, siis paniikki ulkomailla on ollut tosi suuri ja selkeästi viranomaiset on ottanut tämän vakavasti. Ja toivottavasti ne lukemat, mitä siellä ulkomailla on jaeltu niistä kuolinluvuista, ei oikeasti ole totta. Mutta seurataan, mitä Suomessa tapahtuu. Katsotaan. Suomessa on varauduttu mahdollisiin tapauksiin. Terveydenhuollolla ja laboratorioilla on toimintamallit olemassa. Sairaaloissa on valmiustukia ja hoitaa koronavirusinfektioita eristyysolosuhteissa. Eli hyvä, hyvä. Selkeästi asiat menee eteenpäin. WHO. Eli World Health Organization, maailman terveysvirasto. Koronavirustartunnat ovat jo ylittäneet vuoden 2003 SARS-epidemian lukemat. Eli SARS-epidemia oli sellainen 2003 tapahtunut epidemia, joka oli hyvin tappava. Kuulemma siis ei niin tappava kuin tämä koronavirus, mutta se ei levinnyt niin hyvin. Tämä nykyinen virus, mikä meillä on, niin on hyvin leviävä. Se ilmateitse silmän kautta, jolla jopa leviää. Et jos sulla ei ole silmälaseja, niin kuin tiukkoja silmälaseja,
niin se, jos se pääsee silmän limakalvoon kosketuksiin, niin se leviää siitäkin. Aika vakava. Luku ei sisällä Hongkongin Macaon tartuntatapauksia, eli kuulemma tartuntatapaukset ovat 6061. Niitä on siis kuulemma paljon enemmän. Mutta sitten niitä ei lukuja kiinalaiset ei ole oikein vitsinut laittaa, kun ne vähän miettii, että mitä ihmiset ajattelee meistä, jos me ei ota tätä niin kuin pystytä hoitaa, koska siis sehän on niiden arvovalta kysymys, jos sieltä se on alun perin lähtenyt liikkeelle. Kiinan koronavirukseen on kuollut 132 ihmistä. Hubein maakunnassa viranomaiset vahvistavat yhdessä Kiinan terveysviranomaisten kanssa tänään keskiviikkona 26 kuolonuhria. Eli yksi päivä lisääntyy taas uusi kuolonuhrimäärä. Homman nimi on tämä. Siis mitä itse olen tutkinut tästä tulehduksesta, niin loppujen lopuksi tällä tulehduksella on, tällä taudilla on 8-10 niin kuin päivän itämisaika, joka tarkoittaa sitä, että se on sun kehossa, mutta sä et tunne sitä ja se ei ala vaikuttaa. Se valmistautuu hyökkäykseen. Ja loppujen lopuksi se on niin, että mikään järjestelmä ei voi huomata sitä, kun se on ihmisen kehossa. Eli se on siellä sisässä, se myllää, ei mitään kuumetta eikä mitään tuu. Ja se on niin, että sä voit siinä aikana jo tartuttaa muita ihmisiä, kun se virus on sinussa, joka tekee tästä hyvin pirullisen. Ja näinhän se on, että siis loppujen lopuksi se ilmateitse tarttuu, niin ei ihme, että se siellä Kiinassa on niin monen tarttunut vielä isompaan määrään. Siis kuulemma Kiinan viranomaisetkin puhuu jostain niin kuin 100 000 ihmisestä, kun mä katsoin Kiinan virallisista tiedoista. Siis että nämä luvut heittelee tosi paljon. Jotkut sanovat, että ei ole niin vakava, jotkut sanovat, että on vakava. Ulkoministeriö. Tarpeetonta matkustamista Hubein maakuntaan tulee välttää. No yllätys, yllätys. Ulkoministeriö päivitti maanantaina tiedotteen Kiinan matkustaville. UM-matkustustiedotteen mukaan matkustamista Wuhanin kaupunkiin sekä muualle Hubein maakuntaan tulee välttää. UM:n mukaan Pekingin suurlähetystö seuraa tilannetta terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen kanssa. UM kehottaa matkustajia myös seuraamaan uusia tietoja. No onhan sen vähän selvää, että jos on tällainen koronavirus, niin eihän nyt sinne kannata paikan päälle lähteä niin kuin, käytännössä niin kuin terveysturismiksi tai sairausturistiksi tartuttamaan itsensä. Mutta hei, nyt katsotaan seuraavaksi näitä, missä se koronavirus on ja mitä me tiedetään siitä. On tällainen hyvin näppärä sivusto, kun mä laitan tuonne kommentteihin alas, joka on nimeltänsä Tracking Coronavirus, joka kertoo näiden ulkomaalaisten tilastojen mukaan, että missä se on menossa. Katsotaanpas tästä tiedoista. Tracking Coronavirus Map, Data and Timeline, joka tarkoittaa sitä, että siinä on karttaa, siinä on tietoa, ja katsotaan mitä siinä lukee. Se on päivitetty tänään uudestaan, joten nämä on aika uusia päivityksiä. Täällä on kuollut ihmisiä, 3554 on Hubein, eli Wuhanissa, eli siellä mistä se lähti liikkeelle. Siellä on tarttunut noin paljon ihmisiä virallisten tiedotteen mukaan. 671 on vakavaa tilannetta, josta voi ehkä kuolema tulla. 125 kuolonuhria täällä. Ja kuten huomataan, kun mennään tänne alemmas, katson näitä kiinalaisia maakuntia. Pekingissä on kuollut yksi, mutta kuitenkin siis tarttuneita 102. Loppujen lopuksi, kun katsotaan täällä, ulkomailla kuolonuhreja ei ole. Siis ei meikäläisen mukaan ainakaan yhtään. Hyvin paljon silleen näyttää siltä, että leviämisiä tapahtuu jotenkin sillä Kiinan alueella. Niin kuin tässä näkyy aika janasta, niin kuin ihan vaan niin kuin minuuttiaikataululla käytännössä tulee uusia tapauksia Kiinan maakunnassa. Eli se on selkeästi, kun ihmiset Kiinassa matkustaa, niin se on Kiinassa levinnyt. Ja muistakaa, kun se on se 8-10 leviämisaika, 10 päivän, niin se voi olla, että ihmiset niin kuin matkustaa iloisesti ja tartuttaa vaikka koko lentokoneen. Ja sitten tulee takaisin Kiinaan ja kaikki onkin niin. Alkaa yhtäkkiä tuntuukin pahalta. Ja siinä vaiheessa on tosi vaikea enää hillitä sitä. Sen takia monet ihmiset on sanonut, että tämä on tosi vakava juttu, koska sitä on todella vaikea hillitä, kun se pääsee leviämään liian nopeasti. Ja tämä on edennyt aika nopeasti. Siis todellisethan kuolleiden määrät voi lisääntyä tästä tosi paljon, koska se tartuntahan on sellainen, että siis mitä näissä vakavissa tartunnoissa, näissä SARSissa ja muissakin ollaan ennen nähty, että se alussa voi olla tosi pieni, mutta sitten kun se pääsee leviämään, sanotaan vaikka 1% Kiinan väestöstä, joka joku, mikä nyt se on, 1 000 000 tai 10 000 000, niin sitten jos siitä, se tappaa vaikka joku 1% siitä, niin sitten se on jotain 100 000 ihmistä kuollut. Ja yleensä näissä kuollon prosentit on joku 1% tai vielä vähemmän, mutta jossain vaiheessa ihmiset sanoo jopa, että kuollon prosentti olisi niin kuin
tuohon 15% luokkaan, joka on ihan järkyttävän iso. Mutta mitä mä oon itse kattonut, niin ainakaan sitä kuoloa ei ole noissa ulkomailla tapahtunut. Suomessa ei ole vaaraa, tänne nettisivulle ei ole vielä päivittynyt joitain Suomen tietoja. Siis Iltalehtihan sanoi, että täällä on muutama tapaus täällä, mutta näyttävästi ne ei ole vielä päivittynyt tänne ulkomailla sille sivulle, joka voi helpostikin kertoa sen meille, että me ei tiedetä tästä vielä kaikkea. Voi selvitä paljon kaikkea uutta ja sellaista vakavaakin, joka siis kannattaa olla vähän huolissaan Suomessakin, että jos sä meet jossain niin kuin julkisessa liikenteessä ja näkyy ihminen Wuhanista, niin ei heti mene kättelemään ja hieromaan niitä käsiä kasvoihin. Tai ylipäätänsä, kun eihän se mene siitäkään, että se niin kuin hierot kasvoihin käsiä, vaan siis loppujen lopuksi, jos se ilmatit, se tarttuu, sekin kertoo siitä, että ellet sä jossain ihan niin kuin kasvonaamarissa ja niin kuin kotona istu yksi hiljaa, niin musta tuntuu, että jos tää pääsee julkisesti levisi Suomessa, niin se tulee tarttua moneen ihmiseen. Mutta huoli on vielä liian aikaista. Kuulemma siis jotkut ihmiset on Euroopassa ja muissa saanut siis hoitoa näillä antibiooteilla ja pystynyt parantamaan tämän taudin. Tämä ei ole niin kuolettava kuin jotkut vanhan taudit, mutta se ongelma on siinä, että tämä leviää tosi helposti. Siis mieti, että se leviää ilmateitse, ja sitten se on silleen, että sä et saa mitään kasvoja ehkä muuta raputtaa, että sulla pitää olla koko ajan se maski, jos sä oot sillä saastuneella alueella, niin sit se voi tarttua, jos sä vaikka otat se hetkeksi pois ja kosket sitä pintaa, vahingossa kosket naamaa. Ja sit esimerkiksi niissä Kiinan alueella on nähty sellaisia, että sellaisella kemikaalilla yrittää sieltä ilmasta poistaa sitä tautia. Sellaisella, ne suihkuttaa sellaisella isolla kemikaalilla, koska se on ilmateitse tarttuva. Se on sellaiset ihminen, voi nähdä sitä, se on näkymätön uhka. Ai että. Kovaa menoa Pohjolassa, mutta sanonpa teille, että jatketaan taas seuraavilla videoilla. Tilatkaa ja jakakaa, jos piditte tätä hyödyllisenä. Muistakaa pysyä valppaina, ettei SARS, eikä no ei SARS, vaan siis tämä korona pääse yllättämään kuule.